Morjesta! Tänään on 20. päivä, tiistai-ilta. Niin voitin karhukämmenen arvonnassa, kun karhukämmen jäsenten kesken arpoo joulukalenteri joka päivä. Ensimmäinen joulukuuta lähtien, vaikka en ole vietä joulua millään tavalla nykyään enää. Niin kiitos karhukämmenelle. Arpaonni osui meikäläiselle. Sain uuden tämmösen hienon upean Porin Ässien kaulahuivin. Tämmöstä Ässien kaulahuivia ei mulla aikaisemmin ollut. Nyt mulla on mun laskun mukaan, jos en ole laskenut väärin, 13 erilaista Porin Ässien kaulahuivia löytyy yhteensä. Näin kuvia ja tunnelmia, jos et ole tilannut mukaan. YouTube-kanavaa kannat suosittelen tilaamaan. 24. päivä joulukuut tulevan lauantaina kello 22 autan multilivet. Tervetuloa, moro! Mikko Kemppainen, Jatsvani. Se on nyt moro. Illan jatko, moro!